Moikka kaikille! Se olisi tuli, siis MSP täällä taas. Ja ennen kuin ehditte innostua, niin ei, me ei avata lahjoja taaskaan. Mä niin myös stylaan yhden tyypin, ootakaa myös hetki, mä kaivan sen nimen tuolta viesteistä. Eli nyt me stylataan XX Umbers. Ja olen pahoillani, jos mä en oo lähettää mulle viestiä, eikä mä vastannut, mut kun mulla on sellainen juttu, että mä tykkään, kun ihmiset laittaa viestiä. Mutta nyt on tullut yhtäkkiä niin paljon, että mä en yksinkertaisesti jaksa vastata. Ja varsinkin kun suuri osa on niitä, voinko stylata sut, tai voitko stylata mut videolla. Oottakaa myös hetki. Joo, momi on taas tossa päällä. Mut kun suuri osa on se, että voitko stylata mut videolla, niin mä en jaksa kirjoittaa niitä se stylausjonoon niitä teidän nimiä. Joten sit mä vaan annan olla ja oleta, että mä muistan, ja sit mä kumminkin unohan ja löydän sen viestin monen vuoden päässä. Mut joo. Hei, jos nyt mä en mennyt ensimmäisenä hiuksiin, kun mä niin kumminkaan. Kato. Ja mä voisin tää käyttää kysyä, että voiko vastata joku tän tai Samin, mutta koska täällä on viesti, niin mä tulkitsin, että se on helpompaa niinku stylata vaan tää. Koska se on ollut XD-llä, joskus se ei oo kiva asia. Ja mä ehkä kuvaan huomisen videon jo tänään. No okei, en mä niin voi tehdä, koska joulun henki. Ja huomenna mä avaan teiltä tämän joululahjoja, koska miksi ei. Tää on kyllä ihana. Aletaan tän ympärille, yritetään tehdä jotain. Jos se ei onnistu, niin mulla on hei varasuunnitelma. Mutta lulu, olin katsomassa Bob Dimiesin uusinta jaksoa koita. Sarjakanavalla ei ole maksettu mainos, mutta jos otsaotaanko alle 10V, etkä kestä kiloilua, niin sitten suosittele kattoa, mutta kaikille muille nimiäkään katsoa sieltä koirasarjaa. Se on hauskaa. Ja sitten voitte tulla arvostelemaan mulle kietoutunutta huumorintajuani. Tää olisi ehkä ihan kiva, mut kun noi kengät ei se oikein sano musta, tai... Ei. Nee. Joo. Koska ihmiset voi kuvitella, että se on niinku tällaista loppua sitten. Nyt täytyy katsoa hiukset ennen kuin... tää olisi kiva. Ehkä. Mustia hiuksia voi laittaa, kun sit asussa tulee aivan liian musta. Eikö mä tiedä yhtään kuuletteko mun ääntäni, joten sori jos ette kuule. Tää olisi kiva. Mä näkisin, että tää voisi olla niinku jotenkin blondi. Missit? Missit sopii hyvin tähän? Ja sitten on taas tämä täällä. Hiuslisäkin, jota MSP ei laskettu kaksi. Tää kyllä näyttää ihan kivalta tässä asussa. Missä on aurinkolasia? Se voisi olla... Ei noi oo aurinkolasit, noi on silmälasit. Mutta en oo tehnyt videoita enempää, kun täytyy lukea mangaa ja katso animea. Ja kyllä, mä oon ihan jäätävä anime manga friikki. Mulla on 100 mangaa. Siis niinku siitkin voi tulla juttelemaan mukaan viesteillä. Toi pää nyt tarttis jotakin. Mä en tiedä mitä se tarvii, mut jotain. Vaskeri vai? Tää näyttää kyllä ihan kivalta. Mut jotain isompaa. Tää on ihana. No ei oikeesti sovi tuohon, mutta... Mä nyt pidän sen kumminkin hiljaa. Se ei tue tota... Hiusten muoto ei niinku tue tota. Tätä se tukee, mut kun nyt muussa asussa ei oo glitteriä, niin se ei sali, tee tuli. Joka
Okei. Miksi ei? No, otetaan vaikka tää tästä. Mä pidin sulta, mitä sun oli menossa. Tää valkoinen ei sovi kyllä mihinkään, mutta... Erehdyksen kautta oppii, se on MSPn kanssa huomattu. Ja MSP niinku valmistelee MSP 2. Vaikka tää eka MSP ei kumminkaan ole mikä täyleen. Tää mukaan ihan kauheasti, että niinku, miten menee omasta mielestä. Vähän vaikka tatuointeja luolla, en tiedä. Täältä sulla on lisää. Tää sopii hyvin. Nonni, tässä. Nonni, eipä tässä muuta, moikka!